Video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Jukka Lepikön kanssa. Nyt on luvassa historiallinen Tradescope-jakso. Jukka aikoo antaa näkemyksensä seuraavalle 5-10 vuodelle. Tervetuloa taas Traders Clubin pariin. Täällä minä ja Jukka taas keskustellaan markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi treidaaja. Ja tämä jakso tosiaan niin tämä on siinä mielessä historiallinen, että nyt annetaan kerrankin tämmöinen vähän pidemmän aikavälin näkemys markkinoista. Ja siitä syystä tämä jakso sopii ehkä jopa vähän enemmän muillekin kuin treidaajille, lyhyemmän aikavälin veivaajille. Eli nyt kaikki long only holdaajat, indeksisijoittajat sun muut veivarit, niin pysykäähän kyydissä. Jukalla on noin 40 slaidia tiukkaa faktaa tiedossa tässä jaksossa. Niin varmaan kannattaa lähteä itse asiassa aika lailla suoraan markkinakatsauksen pariin. Historiallisen jakson lisäksi mehän eletään aika historiallisia aikoja. Eli tuntuu siltä, että joka suunnassa on jonkinnäköistä kuplaa. On kryptoja ja on Teslaa ja muuta GameStonkia ja sitten on asuntokuplaa ja on korkomarkkinoilla kuplaa. Niin tuntuu siltä, että raha etsii koko ajan vaan parempaa ja parempaa sijoituskohdetta, mikä sitten taas johtaa siihen, että kaikkialla kaikki nousee, niin tähän jossain vaiheessa pitäisi loppua tämmöisen rallattelun, niin minkälaisia tuottoja me voidaan odottaa osakemarkkinoilta seuraavien vuosien aikana? Just näin. Jossain vaiheessa se varmasti loppuu tämä niin kuin loputon nousu, jota ollaan nyt nähty tässä viimeiset yli 10 vuotta. Ja jotenkin siihen varmaan niin kuin jokainen on niin kuin vähän turtunut kanssa, että se jatkuu ja se niin kuin narratiivi, mikä markkinoiden ympärillä pyörii, niin jotenkin tuntuu, että se ei vaan voi loppua tämä nousu. Mutta niin kuin historiassa ollaan nähty ja niin kuin erilaisia kuplia ja markkinalaskuja tutkineena tietää, että kyllä se vaan niin kuin jossain vaiheessa aina se käännös tulee. Yleensä tulee silloin, kun sitä vähiten oikeastaan odotetaan, silloin kun kaikki näyttää äärimmäisen hyvältä. Tämä toimii samaan suuntaan niin silloin, kun käännytään laskuihin, kuin silloin, kun käännytään nousuihin. Entä jos haluaa pakittaa vaikka sinne viime maaliskuuhun, niin varmaan aika monella osakesijoittajalla oli vähän jotain löysää housuissa, jos näin voi sanoa. Et tuntuu, että kaikki maailmassa pysähtyy yhtä aikaa. Oli paljon erilaisia riskejä ilmassa ja samaan aikaan, kun tappava koronavirus leviää ympäri maailmaa, ei tiedetä, mistä on kyse ja osakkeet laskee päivästä toiseen jopa niin kuin kaksinumeroisia prosenttilukemia, niin varmaan tuntui kaikista aika pahalta ja aika harva osas odottaa, että se hetki kun maaliskuun muistaakseni 18. päivä käännyttiin nousuun, niin olisi sitten se pohja, mistä pongahdetaan tällä tavalla ylöspäin. Ja samaan tapaan mä uskon, että nytten kun alkaa näyttää taas siltä, että kaikki on äärimmäisen hyvin, taloudet lähtee uudestaan liikenteeseen, keskuspankit on edelleenkin vahvasti mukana, korot on poikkeuksellisen alhaalla, kaikki on niin kuin hyvin, ollaan nähty hirveitä tuottoprosentteja, kaikista sijoittajista tuntuu hyvältä, kun ne omat salkut on tässä niin kuin noussut viikosta toiseen, ollaan nähty satumaisia tuottoja ja niin kuin joka suunnassa näkyy hyvin tuottaneita sijoitusinstrumentteja ja niin kuin vähän niin kuin surffailemalla niistä toiseen, niin saa vaan viikosta toiseen hyviä tuottoja, niin se vaan ruokkii ikään kuin sitä hyvän olon fiilistä ja sitä varmuutta siitä nousun jatkumisesta, mutta yleensä se on se kaikista niin kuin kavalin hetki periaatteessa olla markkinoilla, kun tuntuu liian hyvältä, niin silloin yleensä ollaan sitten semmoisessa hetkessä, että saatetaan joutua pettymään niihin tulevaisuuden tuottoihin. Ja tämähän on sijoittajalle äärimmäisen hankala tilanne siinä mielessä, että yleensä siinä vaiheessa, kun vauhti kiihtyy ja on kovimmillaan, niin silloin ne tuotot on kanssa parhaimpia. Ja sun on vaikea päättää se hetki, että missä vaiheessa haluat pois kyydistä, koska tämä rallattelu, niin se saattaa jatkua vielä kuukausia, jopa vuodenkin, mutta sä et ikinä tiedä, että missä vaiheessa on se hetki, kun ruvetaan tulee alaspäin. Just näin. Ja niin kuin joku hyvin sanoi, niin tämä osakemarkkinoiden tutkiminen ei ole pelkästään rahoitusteoriaa, vaan se on ihmisten käyttäytymisen tutkimista rahan kanssa. Ja nyt ollaan mun mielestä just siinä hetkessä, kun nähdään jonkunlaisia ylilyöntejä siinä, että kuinka ihmiset niin kuin käyttäytyy sen rahan kanssa ja kuinka jossain määrin ollaan irtoamassa erittäin monella sektorilla noista fundamenteista, joita kuitenkin niin kuin pitkässä juoksussa osakkeet seuraa.
Nyt kun lähdetään miettimään tätä vähän pidempää aikaväliä, niin kannattaa unohtaa hetkeksi aikaa ne lyhyellä aikavälillä kurssiliikkeitä aiheuttavat tekijät, eli keskuspankit tai se ihmispsykologia, ja miettii enemmän sitä yrityksien tuloksentekokykyä ja sitä, että mitä siinä on niin kuin viimeisen 10 vuoden aikana vaikka tapahtunut. Eli onko tulokset seurannut tai osakkeet seurannut sitä tuloksentekokykyä vai onko siihen se, niin kuin syntynyt jonkinlainen gäppi. Ja niin kuin me oikeastaan arvostuskertoimista tiedetään niin kuin suoraan P-lukuja katsomalla, niin osakkeet on noussut huomattavasti tuloksia kovemmin, koska se P-luku on paljon korkeampi. Eli käytännössä me maksetaan tällä hetkellä huomattavasti korkeampaa hintaa niistä yrityksistä. Ja yritykset tai osakkeet on kuitenkin niin kuin loppupeleissä osuuksia siitä yrityksestä, eli me saadaan paljon vähemmän siitä tuotosta näillä nykyhinnoilla kuin mitä me ollaan saatu aikaisemmin. Ja se, että nyt ollaan nähty näin vahvaa kurssinousua, niin käytännössä kun yrityksen tulokset ei ole noussut samaa tahtia, niin tarkoittaa sitä, että me ollaan syöty niistä kaikista tulevaisuuden tuotoista. Ja jossain vaiheessa, jos niin kuin ollaan noustu ikään kuin liikaa niitä tulevaisuuden tuottoja ajatellen, niin nähdään myös korjausliikkeitä markkinoilla, jotka voi kestää niin kuin oikeasti pitkään. Se sivuttaisliike voi kestää tosi pitkään markkinoilla, niin kuin kohta tullaan näkemään. Ja se voi käytännössä tarkoittaa sitä, että indeksisijoittaja tai keskimääräinen osakesijoittaja voi hyvinkin tämmöisessä yliarvostetussa ympäristössä menettää tuotot seuraavaksi 5, 10 tai jopa 15 vuodeksi, niin kuin historiassa ollaan nähty. Eli se, että nytten ollaan näin korkealla arvostustasoilla mukana, niin siinä on todella suuri riski, että niin kuin osakemarkkinoilta ei tule saamaan tuottoja nyt pitkään aikaan. Ja oikeastaan voi sanoa näin, että on suuri riski myös siihen, että jollain aikavälillä ainakin niin menettää erittäin suuren osan siitä sijoitusvarallisuudesta, mikä on kiinni osakemarkkinoilla. Sen takia on niin kuin hyvä tässä vaiheessa miettiä sitä omaa sijoitussuunnitelmaa ja se, että kuinka varautuu tämmöiseen potentiaaliseen tilanteeseen, jonka niin kuin ainakin itse näen aika todennäköisenä. Eli tosiaan, jos mennään tähän kyselyyn, minkä mä itse tein, niin yli 65% ihmistä ainakin uskoo, että nämä osakemarkkinoiden tuotot olisi yli 4%, yli 20% uskoo, että ne olisi myös yli 7% tässä seuraavan 5 vuoden aikana inflaatiokorjattuna. Ja tosiaankin vaan 26,7% uskoo, että jäädään tuohon 0 ja 4% väliin keskimäärissä vuosituotoissa. Ja niin kuin pieni vähemmistö uskoo 7,1% siihen, että tuotot jäisi alle 0% seuraavan 5 vuoden aikana. Ja jos sä tunnet mut ja tiedät, mitä mä yleensä kontraan tätä yleistä näkemystä, ja ei pelkästään sen takia, että kontraisin yleistä näkemystä, vaan tämä on todellakin mun näkemys, ja sen takia mä oon nyt pukeutunut tänään täysin mustiin, kun on vähän tämmöistä ikävämpää asiaa tällaiselle pitkäjänteiselle sijoittajalle, niin mun oma erittäin vahva näkemys on, että inflaatio korjattuna seuraavan 5 vuoden aikana keskimääräinen osakesijoittaja, indeksisijoittaja tulee häviämään rahaa. Eli jos olisit itse vastannut tähän, niin sä olisit laittanut tämän alle 0%, eikö niin? Joo. No, hauska sinänsä, koska mä laitoin tuon yli 7%. Ja miksi mä taas näen sen niin, on just siitä syystä, että mitä keskuspankit tällä hetkellä tekee. Eli ne on, ainakin Fed on sanonut, että ne ei aio nostaa korkoja vielä ennen 2023. Ja voi olla, että edelleen pidetään korkoja matalina siitäkin eteenpäin, mikä totta kai tukee osakemarkkinoita. Sitten toinen on tämä rahan tunkeminen markkinoille, mitä he on ainakin sanonut, että nyt rallatellaan ja pidetään bileet pystyssä ainakin mahdollisimman pitkään. Eli siinä mielessä mä näkisin, että tämä 5 vuotta on vielä semmoinen aika, että me nähtäisiin yli 7% per vuosi siinä mielessä nimenomaan, että meillä tulee niin kovia nousuja vielä hetken aikaa, 2-3 vuotta, että sen jälkeen kun tulee sitten ne pari niin kuin huonompaa vuotta, niin se keskiarvo ylittää silti tuon 7%. Joo, mä ymmärrän hyvin tonkin näkökulman ja tässä niin kuin omassa näkemyksessä ja niin kuin tämän jakson ajoituksessa ei ole tarkoituskaan sanoa, että en mä uskoisi, että se huippu on justiinsa tässä ja nytte. Et mun näkemyksen mukaan nyt ollaan niin kuin karattu keskimäärin niin monella sektorilla ja niin kuin oikeastaan koko markkinan tasolla jo niin kuin äärettömän korkeisiin arvostuskertoimiin, jotka on niin kuin irronnut jossain määrin jo sieltä fundamenteista, että sitä on yleensä silloin kaikista niin kuin vaikeinta ennustaa,
että milloin se tulee ikään kuin se palautuminen siihen keskiarvoon ja palautuminen siihen normaaliin. Et silloin kun ihmiset käyttäytyy epärationaalisesti, se epärationaalinen käyttäytyminen voi jatkuu niin kuin pidempään kuin mitä odottaa. Ja tässä on niin kuin hyviä esimerkkejä, mitä ollaan nähty viime viikkojen aikana, mitä on tapahtunut justiinsa vaikka GameStop, niin silloin kun ihmiset käyttäytyy hyvin epärationaalisesti ja niin kuin se hinta nousee nousemistaan ja ihmiset ostaa sitä vaan sen takia, että hinta nousee, niin silloin vaikka sä oot oikeassa, että sen arvo ei ole sitä, mitä se pörssissä sillä hetkellä niin kuin heijastaa, niin vaikka sä oot siinä täysin oikeassa ja shorttaat, niin kuin mun tapauksessa, mulla oli suurin piirtein $170 keskihinta, kun mä shorttasin GameStopia, niin mä olin siinä niin kuin hetkellisesti 200% tappiolla, kun shorttaamisessa se tappio on käytännössä ääretön ja sä voit hävitä enemmän rahaa kuin mitä sä oot laittanut kiinni siihen, toisin kuin longaamisessa se on hyvä puoli, että sä et koskaan voi hävitä enempää kuin sen sun sijoittama pääoman, niin silloin kun nähdään tämmöisiä epärationaalisia tapahtumia, niin ne voi niin kuin jatkuu paljon pidempään kuin mitä odottaisi. Okei, GameStopin tapauksessa jatkuu käytännössä vain 2 päivää siitä, kun mä tiistaina shorttasin, niin torstaina tehtiin se huippu. Mutta siltikin, niin kuin, vaikka mä olin oikeassa, niin kuin mä oon joskus aikaisemmin sanonut, niin treidaamisessa liian aikaisin oikeassa oleminen on sama kuin olisi väärässä, koska mä jouduin purkamaan sitä positioa sen takia, että se riski alkoi nousemaan niin kuin suuremmaksi ja suuremmaksi, kun siinä olisi käytännössä voinut tapahtua vielä mitä vaan, vaikka sen yhtiön arvo ei olekaan kuin luultavasti alle $50, mihin se on nyt palautunutkin. Et vaikka niin kuin se näki oikein sen tilanteen, niin se jatkui paljon pidempään kuin odotin. Ja sama tässä osakemarkkinoilla niin kuin kokonaisuudessaan, että tilanne voi niin kuin vielä jatkuu jonkun aikaa, ja mitä vahvempana se jatkuu, niin sitä vahvempi se korjausliike loppupeleissä kuitenkin lopuksi on. Ja tässä on niin kuin hyvä esimerkki, niin kuin, tässä on paljon samankaltaisuuksia tuohon vuoden 2000 IT-kuplaan, niin kuin arvostuskertoimia ja kaikkien muiden kannalta, mitä nyt nähdään tuolla markkinoilla, ja silloin nimenomaan se, niin kuin, se parabolisin nousu niin kuin osui silloin ihan loppuun sitä niin kuin kuplan muodostumista, ja siinä käytännössä viimeisen vuoden aikana taidettiin nousta 100% indeksitasolla, sen jälkeen kun oltiin noustu jo satoja prosentteja, ja se kääntyi niin kuin täysin paraboliseksi, kunnes se sitten kääntyy alaspäin se indeksi, ja käytännössä 2,5 kuukauden aikana lähti 40% koko indeksistä pois. Et niin kuin se loppu voi olla todella niin kuin radikaalia nousua, ja periaatteessa en sulje pois sellaistakaan vaihtoehtoa tuolla osakemarkkinoilla, jos niin kuin näihin bileisiin sitä rahaa tungetaan vaan niin kuin melkein kasvavassa määrin tällä hetkellä, niin voidaan nähdä niin kuin vielä hurjakin ilotulitusta. Ja sen takia niin kuin se aikamäärä, millä mä niin kuin itse uskoisin, että tämä markkina kääntyy, on käytännössä seuraavan vuoden aikana suurin piirtein. Mä pidän todennäköisimpänä, että se käänne olisi kuitenkin mahdollisesti jo aikaisemmin, eli nähtäisi se tässä niin kuin, jossain ensimmäisen vuosipuoliskon aikana tai vuosipuoliskon loppuun mennessä. Mulla on tuossa loppuun pari niin kuin, katalyyttiä sille, että minkä takia saatetaan nähdä vahvaakin kurssinousua seuraavien kuukauden aikana vielä. Mutta tässä vaiheessa oikeastaan niin kuin uskallan lyödä jo semmoisen ennustuksen tiskiin, että seuraavan 5 vuoden aikana nähdään ennemminkin laskevia kursseja kuin nousevia kursseja, vaikka käytäisikin väliaikaisesti korkeammalla kuin missä nytten ollaan, niin kuitenkin seuraavan 5 vuoden päästä. Ja etenkin koetetaan sitä 5-10 vuoden aikahorisonttia, niin silloin ollaan alempana kuin nyt. Sulla on nyt kattava paketti, pläjäys, datapointteja tähän sun näkemykseen, niin lähdetään käymään yksitellen nyt niitä läpi. Ja mikä tämä ensimmäisen slaidin idea on? Joo, eli tässä tosiaankin nähdään se, että mikä on niin kuin maailman osakemarkkinoiden tila tänä päivänä, mikä on se markkinoiden kokonaisarvo, ja se on $110 biljoonaa. Eli tätähän me ollaan seurattu aina välillä täällä Trade Clubissa, kuinka se on nyt viimeisen 10 kuukauden aikana kivunnut koko ajan ylöspäin tuolta viime maaliskuun pohjista, tai taitaa olla jo 11 kuukautta nyt. Niin tosiaankin ollaan nähty ihan hurja arvonnousu noilla maailman osakemarkkinoilla, ja niin kuin näkyy, etenkin katsotaan tämmöistä niin kuin historiallista vähän pidempää graafia, niin kuinka raju ja niin kuin kestämätön tämä kulmakerroin tässä nousussa on. Ja jos mietitään vaikka
tuota keskiarvoa, missä oltiin tuolla vuoden 2019 aikana, mikä on noin 80 biljoonaa dollaria, niin nyt ollaan niin kuin lisätty maailman osakkeiden arvoon kuitenkin sieltä semmoinen 40%. Jos mietitään niitä tuloksia, missä oltiin tilanteessa vuonna 2019, ja silloinhan me vaikka tuolla Titanien taiston puolella Martin Paasi ja Jukka Oksanharjun kanssa puhuttiin jo siitä, kuinka osakkeiden arvot oli silloin jo meidän mielestä aika korkeita, yliarvostettuja, ja ne oli karannut jossain määrin sieltä yrityksien fundamenttiarvosta. Ja nyt käytännössä, kun koko toi vuosi 2020 tunnetuista syistä, niin oli menetetty vuosi tulosten kannalta, ja tulokset itse asiassa laski. Ja nytkin tästä eteenpäin, kun lähdetään niin kuin nousemaan, niin pikkuhiljaa päästään ehkä sieltä 2019 vuoden tuloksista niin kuin ylöspäin taas rakentamaan tuloskasvua. Niin yhtäkkiä taas jo niihin niin kuin meidän mielestä korkeisiin arvostuskertoimiin on tässä niin kuin välissä lisätty 40% lisää siinä mielessä ilmaa, että se ei perustu siihen tuloskasvuun ja niihin tuloksiin. Ja sitten jos mennään tuonne PE-kertoimiin, eli se tosiaankin kertoo siitä, että kuinka paljon sä maksat siitä yrityksen tekemästä tuloksesta käytännössä, että kuinka suuren osan sä saat ja mitä suurempi tuo PE-kerroin on, niin sitä pienemmän osan siitä yrityksen tekemästä tuloksesta sä aina saat. Ja jos katsotaan näinkin pitkää historiaa kuin 150 vuotta, niin oikeastaan tästä nähdään, että aina kun PE-kerroin ylittää 20, niin jossain vaiheessa nähdään hyvinkin vahvaa palautumista alaspäin. Ja niin kuin mitä korkeammalle yli 20 mennään, niin yleensä sitä rajumpia nämä pudotukset sitten on, kun se trendi kääntyy siellä. Ja nyt kannattaa laittaa muistiin nämä vuosiluvut, kun tämä PE-kerroin on kääntynyt alaspäin. Ja katsotaan seuraavalla parilla graafilla, että mitä niiden vuosilukujen jälkeen oikeastaan tapahtuu. Eli 1900-luku, sitten sen jälkeen tämä 1920-luvun jälkeinen lama, sen jälkeen tuossa 1940 suurin piirtein, sen jälkeen 1965 suurin piirtein, 2000 ja sitten tämä nykytilanne. Eli mitä sen jälkeen on osakemarkkinoilla tapahtunut, niin nähdään aika hyvin, että 1900-luvun alun jälkeen osakemarkkinat meni sivuttain hyvinkin pitkän aikaa. Sen jälkeen 1929 nähtiin suuri pörssiromahdus. Samoin tuossa 1940-luvun alussa mentiin pitkän aikaa sivuttain, nähtiin isoja korjausliikkeitä markkinoilla. 1965-68 alkoi aikaperiodi, kun mentiin pitkän aikaa taas sivuttain osakemarkkinoilla. Nämä ovat olleet tämmöisiä menetettyjä vuosikymmeniä, ehkä jopa 15-20 vuoden periodeja, kun osakemarkkina sen huipun jälkeen ei ole tuottanut mitään, vaan ollaan pyöritty jossain siellä sen huipun alapuolella. Ja sen jälkeen tietysti tämä tunnettu 2000-luku ja IT-kuplan puhkeaminen sysäsi markkinat kanssa niin kuin tämmöiseen ajanjaksoon, jossa päästiin vastaossa vuoden 2012 jälkeen tänne uusiin huippuihin oikeastaan sen jälkeen, kun käytiin ihan pikkasen yläpuolella tuossa vuonna 2007 finanssikriisin alkuun. Ja nyt ollaan taas oltu tämmöisessä nousumarkkinassa, joka on kestänyt äärimmäisen pitkään. Se on kestänyt noin 12 vuotta, jos pois luetaan toi niin kuin historian nopein ja väliaikaisin romahdus, mikä nähtiin tuossa keväällä. Ja tosiaan se, mikä kaikkia näitä pidempiä ajanjaksoja, kun osakemarkkinoilla jäätiin nolla tai miinus tuottoon, niin yhdistää on se, että ne PE-kertoimet oli joka kerta niin korkealla kuin ne on nytten. Ja koskaan historiassa ei siis ole käynyt niin, että sen jälkeen kun ollaan noustu näin korkeisiin arvostuskertoimiin, niin ei oltaisi nähty käytännössä menetettyä vuosikymmentä osakemarkkinoilla. Ja sen lisäksi, että menee useita vuosia tai vuosikymmen siihen, että noustaan uusiin huippuihin, niin siellä nähdään välissä myös tämmöisiä vahvoja laskumarkkinoita, jolloin osakeindeksit laskee vähän laskumarkkinasta riippuen, niin 70%, 80%, 50%, 60% tai finanssikriisistä. Oikeastaan jos lasketaan tuota IT-kuplan huipusta niin finanssikriisin pohjiin reaalituottoja, niin -60%. Tämä on historiaa. Tämä on mitä on aikaisemmin aina tapahtunut osakemarkkinoilla. Tämä on normaalia osakemarkkinoille. Sen takia osakkeista saakin
kaikista parasta niin kuin tuottoa sen takia, että ne heiluu niin paljon, siihen liittyy paljon riskejä ja tämä on niin kuin se asia, mikä välillä saattaa unohtua sijoittajilta ja etenkin niiltä sijoittajilta, jotka ei kokenut niitä laskumarkkinoita ollenkaan. Ja nyt ollaan eletty erittäin pitkään nousumarkkina, ollaan saatu nauttia niistä tuotoista, mutta välillä ja niin kuin aina aikaisemminkin historiassa, niin nähdään niitä hetkiä, kun osakemarkkinoiden tuotot on negatiiviset jonkun aikaa ja nähdään niitä laskumarkkinoita. Ja tämä korkeiden PE-kertoimien ja heikkojen tulevaisuuden tuottojen korrelaatio nähdään myös tästä JP Morganin tuottamasta graafista, missä periaatteessa katsotaan tätä nykyympäristöä, tätä nykyistä arvostuskerrointa ja mihin se on yleensä keskimäärin historiassa johtanut seuraavan 5 vuoden periodilla. Ja niin kuin nähdään, niin se tuotto osakemarkkinoilla on historiallisesti jäänyt miinusmerkkiseksi tämmöisessä arvostuskerroin ympäristössä. Jotta tämä ei edes pelkästään jostain PE-kertoimista puhumiseksi, niin katsotaan myös näitä varsinaisia tuloksia, mitä yritykset on pystynyt tekemään tuot vuodesta 1990 lähtien, niin nähdään, että samaan tapaan kuin mitä tapahtui oikeastaan tuossa niin kuin IT-boomin aikana, niin osakekurssit karkas liian kauas näistä tuloksista ja sitä seurasi selkeä palautuminen kohti sitä niin kuin yrityksien tuloksia ja niin kuin tiedetään, niin kuitenkin pitkässä juoksussa niitä nämä osakekurssit seuraa. Ja nyt on taas niin kuin poikkeuksellisen suuri kuilu syntynyt tähän yrityksien tuloksien ja osakekurssien välille. Eli jos katsotaan tuolta finanssikriisin jälkeen, niin tulokset on suurin piirtein kolminkertaistunut. Samaan aikaan osakekurssit on kuitenkin noin 6-kertaistunut. Eli tuohon on jäänyt tuommoinen niin kuin 50% gäppi periaatteessa yrityksien tuloksien ja osakekurssien välille. Ja johtuen just siitä, että tällä hetkellä meillä ei kuitenkaan ole niin kuin horisontissa mitään supervahvaa talouskasvua, siten meillä ei ole myöskään niin kuin supervahvaa tuloskasvua, niin on paljon todennäköisempää, että osakekurssit jossain määrin palautuu kohti sitä tuloskasvua, kuin että se tuloskasvu pomppaisi ihan poikkeuksellisella tavalla, koska mitään semmoista nyt ei ole tosiaankaan näkyvissä. No voisiko tässä millään olla semmoista tilannetta käynnissä, että vaikka me tultiinkin tässä koronapohjassa melkein koskettaa ikään kuin näitä tuloksia ja ponnahdettiin vahvasti ylöspäin, niin nyt tämän koronan seurauksena yhteiskunta ja ihmiskunta ylipäätään on saanut semmoisen turboboostin kaiken näköisessä kehityksessä, niin kuin aina historiassakin ollaan nähty, niin aina kriisin jälkeen ihmiskunta ponnistaa entistä vahvempana ylöspäin, niin tulokset ottaisikin nyt tätä hintaa kiinni kovempaa kuin mitä osakekurssit nousee, että vaikka nyt ollaankin tultu ihan helkkarin vahvasti ylöspäin, niin pistettäisiin kulmakerroin pikkasen maltillisemmaksi ja sen jälkeen tulokset ottaisiin hirveätä vauhtia kiinni. Ja tuossa on hyviä pointteja ja tuossa on justiinsa toi digiloikka, mistä mekin ollaan täällä Traders Clubissa puhuttu, että varmasti niin kuin ollaan hypätty niin kuin jossain määrin niin kuin monien vuosien kehitys yli yhtäkkiä tässä ja päästy niin kuin semmoiselle tasolle, missä pystytään tekemään töitä tehokkaammin kuin aikaisemmin, saatu sitä kautta sitä tuottavuuden kasvua, mitä se talouskasvu vaatii, mutta kuitenkaan ei siinä määrin, että se niin kuin oikeuttaisi niin kuin näin suurta eroa näin niin kuin osakkeiden hintojen ja tuloksien välillä tällä hetkellä, että en usko, että ne tulokset voi nyt jatkossakaan kasvaa niin äärimmäisen kovaa tahtia, että tämä ikään kuin 50% käppi saataisiin kurottua kiinni. Että tuossa on muutamia seikkoja, että vaikka niin kuin tuo digiloikka on niin kuin erittäin positiivinen asia. Se varmasti näkyy etenkin niin kuin tiettyjen yrityksien kohdalla ja sieltä varmaan löytyy niitä niin kuin tulevaisuuden voittajia hyvin. Kuitenkin loppupeleissä tämä koronakriisi on aiheuttanut tosi paljon taloudellista niin kuin tuhoa ja se on kuitenkin maksanut miljoonille ihmisille niiden työpaikat. Ja se työllistyminen, niin kuin historiasta ja kriiseistä tiedetään, niin se ei ole kovin nopeata tämmöisten niin kuin suurien kriisien jälkeen, että tässä niin kuin ollaan pudottu semmoiselle tasolle periaatteessa taloudessa, missä paljon vähemmän ihmisiä on tällä hetkellä töissä ja vielä vuodenkin päästä, vaikka korona on selätetty, niin on paljon vähemmän ihmisiä töissä ja kuitenkin se, niin kuin se bruttokansantuote muodostuu sieltä niin kuin käsiparien määrästä ja siitä työn tehokkuudesta, mitä ne tekee. Niin kuitenkaan se lopputulos mun näkemyksen mukaan niin ei jää positiiviseksi tämän kriisin seurauksena, vaikka niin kuin sen työn tehokkuutta ollaankin varmaan pystytty
tehostamaan. Ja etenkin kun verrataan siihen, että miten se talouskasvu on ollut aikaisemmin, kun me tiedetään osakemarkkinahistoria, mitä hyvin osakkeet on tuottanut 80-luvulla, 90-luvulla. Meillä on ollut ihan täysin niin kuin erilainen tilanne siinä mielessä, että kaksi isoa tekijää. Etenkin väestön kasvu, mikä on ollut erittäin vahvaa silloin myös länsimaissa. Ja nyt ollaan käytännössä käännetty niin kuin laskuun länsimaiden osalta siinä, että työikäisten ihmisten määrä vähenee länsimaissa. Että se on ollut aikaisemmin vahva myötätuuli tuossa talouskasvussa, niin nyt se on niin kuin hidasta ja vastatuuli. Ja toinen on sitten taas globalisaatio. Se on ollut erittäin vahvasti, niin kuin, mistäköhän varmaan 60-luvulta lähtien, niin kuin, tukemassa talouskasvua. Nyt ollaan oikeastaan viimeisen 10 vuoden aikana nähty, että myös se globalisaatio on niin kuin jämähtänyt samalle tasolleen ja jossain määrin kääntynyt jopa lasku. Ja tämä koronakriisi ehkä ennemminkin hidastaa sitä globalisaatiota. Eli ennemminkin nämä yritykset on huomannut, että niin kuin tulee kaikenlaista komponenttipulaa ja muuta, mitä nähtiin tuossa koronan seurauksena. Että se on parempi ennemminkin tuoda tiettyä valmistusta takaisin kotimaahan ja ehkä tehdä sitä vähän niin kuin kalliimmalla kuin ulkoistaa kaikkia pieniä osia ympäri maailmaa. Ja tässä on paljon hidastavia tekijöitä, joita osittain koronakriisi on aiheuttanut, mutta osittain nämä pidemmän aikavälin trendit on myös jossain määrin kääntynyt niin kuin negatiivisesti siten niin kuin jopa niin kuin vastustaa tätä tuloskasvua jossain määrin. Ja sitten jos mennään korkoihin, niin tämä on ollut myös semmoinen trendi, mikä on oikeastaan viimeiset 40 vuotta tukenut niin kuin monella tapaa osakkeiden arvostuksia. Ja niin kuin uskon, että nyt ollaan pikkuhiljaa saavuttu semmoiselle tasolle, mistä ei oikeastaan voida mennä enää alaspäin. Eli yleensä kun ollaan puhuttu tuosta Jenkkien 10-vuotisesta velkakirjasta, joka treidaa tällä hetkellä noin 1,2%, niin tämä Jenkkien 30-vuotinen velkakirja treidaa tuossa noin 2%. Eli sieltä saa tällä hetkellä nimellisesti 2% tuottoa. Mutta niin kuin seuraavat slaidit tullaan näkemään, niin inflaatio-odotukset on noussut jo yli 2%. Niin tällä hetkellä se tarkoittaa sitä, että jos sä haluat laittaa kiinni sun rahat 30 vuodeksi tänne Jenkkien velkakirjaa, niin sulle käytännössä sä lukitset rahas niin kuin tappiolliseen sijoitukseen, mikä tietenkään ei ole niin kuin kovinkaan järkevää tällä niin kuin taloudellisesta näkökulmasta, ja niin kuin tämä korkotaso on saavuttunut nyt niin kuin semmoisen pohjan, että tästä on enää vaikea mennä alaspäin, ja sitten tämä trendi, joka on tukenut osakkeiden arvostustasoja pitkän aikaa, ja oikeastaan voisi sanoa, että tämä nykyinen korkotaso on niin kuin yksi niitä ainoita syitä, jolla tätä nykyistä korkeaa arvostustasoa voidaan perustella, niin tämä ei enää jatkossa tue sitä, ainakaan sitä kautta, että se tämä alenisi, ja ennemminkin niin kuin tässä alkaa olemaan pikkuhiljaa nousupainetta. Etenkin kun katsotaan just tätä 5-10 vuoden periodia, että nyt jos ei puhuta seuraavasta 6 kuukaudesta välttämättä, vaikka jo seuraavan 6 kuukauden aikana voidaan hyvin alkaa näkemään sitä, että korkotaso nousisi inflaation seurauksena, niin etenkin kun katsotaan sitä pidempää aikahorisonttia, niin tämä on semmoinen niin kuin negatiivinen tekijä, että kun korot lähtee jossain vaiheessa nousemaan tai ne ei ainakaan laske enää tukien osakemarkkinaa, niin tämä on niin kuin vahva kanssa vastatuuli osakkeiden arvostuskertoimille. Ja tämä inflaatio-odotukset tosiaankin viikko viikolta tikkaa ylöspäin tuolla etenkin Jenkkien puolella, ja tämä on se teema, mistä me puhuttiin jo niin kuin varmaan 9 kuukautta sitten viime keväänä, viime kesänä, että inflaatio tulee luultavasti tämän rahan painamisen seurauksena lähtemään nousuun, mikä on sitten taas negatiivinen tekijä sitä kautta, että korkotaso lähtee nousemaan, mutta myös semmoinen vähän korkeampi inflaatiotaso voi olla negatiivista osakkeille. Semmoinen matala inflaatio, 1-2% on ihan ok, mutta jos lähdetään yli 3%, niin se ei ole enää hyvä osakkeille. Ja tosiaankin tämä, että mistä inflaatio nyt syntyy, on nimenomaan se rahan painamisen määrä, mitä ollaan nähty tuolla maailmalla keskuspankkien toimesta. Ja se, minkä takia inflaatiota ei viime vuonna vielä nähty, kun se rahan painaminen oli niin vahvaa, oli nimenomaan tämä toinen komponentti, mistä inflaatio muodostuu, eli se rahan kiertonopeus, eli tämä sininen käppyrä, joka samaan aikaan, kun rahan painaminen määrä räjähti ylöspäin, niin oikeastaan niin kuin romahti alaspäin, ja se nettovaikutus oli 0. Mutta nyt ollaan nähty, että rahan kiertonopeuden lasku on pysähtynyt, ja siten
näiden kahden tuloa alkaa pikkuhiljaa niin kuin jo muodostamaan sitä inflaatioa. Ja etenkin siinä vaiheessa, kun raha lähtee kiertämään taloudessa, kun taloudet avautuu, ihmiset pääsee niin kuin normaalisti kuluttamaan, niin luultavasti myös tämä rahan kiertonopeus lähtee taas jälleen nousuun tai palautumaan kohti näitä historiallisia keskiarvoja samaan aikaan, kun tämä rahan paineminen ainakin jossain määrin vielä jatkuu, vaikkakaan ei ehkä ihan niin kovana, niin tämä on niin kuin se tekijä, joka luultavasti tulee kiihdyttämään tätä inflaatioa tästä entisestään. Ja tähän teemaan liittyen toi Inderesin analyytikko Olli Koponen viittasi hyvin tänä aamuna itse asiassa, että 40 vuotta osakkeet ja bondit on tuottaneet reaaliomaisuusluokkia paremmin siinä vaiheessa tai siinä tilanteessa, kun inflaatio on ollut laskevaa, mutta mitäköhän seuraavat vuosikymmenet tuo tullessaan. Ja tämä on niin kuin erilaisiin finanssiasetteihin sijoittavan iso kysymys ja dilemma, että mitä nämä korot ja inflaatio tulee tekemään tulevaisuudessa, etenkin kun katsotaan sinne vähän pidempään horisonttiin, 5-10 vuotta, niin mitä silloin tapahtuu. Että se, mitä me tiedetään historiasta, miten osakkeet on performoinut silloin, kun inflaatio on ollut korkeampaa, niin ne on performoinut erittäin heikosti. Eli Goldman Sachsin mukaan silloin, kun inflaatio on yli 3% ja nousevaa, niin se on kaikista heikoin ympäristö osakkeille. Eli silloin historiallisesti osakkeet on tuottanut negatiivisesti. Eli jos se edellisen slaidin mukaan inflaatio-odotukset on noin 2,35, niin me ollaan siis tämän statistiikan mukaan tässä tilanteessa ja osakkeet tuottaa ihan hyvin vielä. Mutta kun lähestytään 3 ja inflaatio-odotukset on kovempina kuin koskaan, niin sitten pitää ruveta huolestua, eikö näin? Joo, että toi on niinku periaatteessa se katastrofaalisin skenaario inflaation näkökulmasta osakkeille. Et niin kuin tiedetään, niin osakkeet on tuottanut erittäin hyvin pitkän aikavälin kuluessa, ja koska tässä on dataa pitkältä aikaväliltä, niin totta kai tässä on niinku positiivisia tuottoja silloinkin inflaatio on ollut jotain muuta kuin tämä niinku katastrofaalisin skenaario. Ja tämä ei nyt sano sitä, että vain silloin, jos inflaatio nousee 3%, niin osakkeet voi laskea, vaan että tämä on niinku nostona siitä, että tämä on se kaikista heikoin skenaario, ja nyt tässä seuraavan 5-10 vuoden aikana uskon, että osakkeet voi laskea, vaikka inflaatio pysyisikin siinä 1-3% haarukassa. No sun ja monen muun finanssimaailman talousviisastelijan mukaan, niin kaikki tämmöiset kuplan rakennuspalikat, niin ne on nyt tässä käsillä. Niin mitä ne kaikki ainesosat tässä sopassa nyt oikein on? Joo, tässä on oikeastaan niin kuin monella tapaa mun mielestä hyvin niin kuin suoraan oppikirjasta oleva esimerkki siitä, että mitä niin kuin käytöstä nähdään markkinoilla silloin, kun ollaan niin kuin selkeässä kuplassa, synnytetty kupla, ja niin kuin sitä jotenkin niin kuin itse ihmettelee, kun ei aikaisemmin ole ollut niin kuin näin kuplaisessa ympäristössä seuraamassa markkinan toimintaa, että kuinka se kuplan rakentaminen voi jatkuu, vaikka ikään kuin, niin kuin moni tiedostaa sen, ja toisaalta mua ehkä ihmetyttää myös se, että miten niin moni kieltää sen, että tässä ei ole mitään kuplaa nytten, kun se on jotenkin niin oppikirja esimerkki siitä, mitä kerrotaan, että miten voit tunnistaa sen, että johonkin niin kuin omaisluokkaan on syntymässä kupla. Ja niin kuin tiedetään, niin näitä yleisimpiä tunnusmerkkejä on just se, että hirveä määrä sijoittajia niin kuin ryntää markkinoille, sijoittamisessa tulee jotenkin niin kuin coolia, tehdään meemejä, siitä niin kuin tehdään TikTok-videoita, että miten helppoa sijoittaminen on, ja hirveä määrä uutta rahaa tunkee markkinoille, rahoitusolosuhteet on siis erittäin löysät, rahan hinta on matala silloin, ja ollaan eletty pitkää nousukautta, eli kaikista tuntuu hyvältä, ollaan valmiita ottamaan paljon riskiä, nähdään paljon spekulaatiota markkinalla, ja niin kuin, tässä on paljon tämmöisiä erilaisia tekijöitä, jotka tukee tätä. Ja käydään vielä nopeasti myös ihan datan perusteella tätä läpi nopeasti, että mitä ne on ne tekijät. Eli tosiaankin nämä rahoitusolosuhteet, missä tällä hetkellä eletään, niin on käytännössä historiallisen alhaiset. Eli rahaa saa erittäin halvasti, ja sitä on paljon finanssijärjestelmässä, ja se on tukenut tämän kuplan syntymistä. Ja niin kuin keskuspankkeja voi hyvinkin pitkälti syyttää tästäkin kuplasta, minkä ne on synnyttänyt, niin kuin ne yleensä kaikki nämä finanssijärjestelmäkuplat itse synnyttää, mikä itsessään on aika ironista, koska keskuspankkien
tehtävä olisi ennemminkin ylläpitää sitä finanssijärjestelmän vakautta, mutta omilla toimillaan, niin kuin historiassa tunnetaan, niin suurin osa näistä kuplista on itse asiassa keskuspankkien synnyttämää. Ja tosiaankin tämä niin kuin halpa rahan hinta on johtanut nyt siihen, että spekulaatio käy erittäin kuumana, mikä voidaan todeta myös siitä, että kuinka paljon velkavipua markkinoilla tällä hetkellä käytetään. Ja yleensä aina kun tämä velkavipu saavuttaa tämmöisiä äärimmäisiä huippuja, niin nähdään, että vuonna 2000 ja vuonna 2007, silloin kun velkavipu on erittäin vahvasti ollut kasvussa, niin syntyy tämmöisiä spekulatiivisia huippuja markkinoille. Ja jälleen, niin kuin nähdään, niin etenkin tässä viime maaliskuun jälkeen, niin tämä velkavivun käyttö on lisääntynyt ihan äärimmäisellä tavalla tuolla markkinoilla, ja siten tuo spekulaation määrä on niin kuin monella tapaa niin kuin täysin huipussaan. Ja siitä kertoo muun muassa tämä call-optioiden, eli osto-optioiden volyymi, missä me ollaan nähty niin kuin aivan järkyttävä moninkertaistuminen, että niin kuin monet yksityissijoittajat ja varmaan vähän niin kuin suuremmatkin sijoittajat on sännännyt tuonne markkinoille ja ostaa näitä osto-optioita, missä on vielä suuri vipuvaikutus, ehkä vielä tämän niin kuin velkavivun lisäksi, niin se spekulaation määrä on niin kuin aivan niin kuin päätä huimaava tuolla markkinoilla tällä hetkellä. Ja jos otetaan yksi arvostuskerroin kanssa tähän väliin, eli tämä Buffett-indikaattori, mistä ollaan paljon puhuttu, eli osakemarkkinan arvo suhteessa siihen alla olevaan talouteen, eli siis bruttokansantuotteeseen, niin ollaan jo pitkän aikaa sitten ylitetty toi internetkuplan huippu, ja ollaan käytännössä kartoittamattomilla vesillä tämän suhteen, eli koskaan historiassa Buffett-indikaattorilla markkina ei ole ollut näin kallis. Ja tämä niin kuin se, että me monella mittarilla aletaan olemaan jo IT-kuplaakin korkeammissa arvostuskertoimissa, niin se on aika huolestuttava merkki, koska kuitenkin toi 2000-luvun IT-kupla oli monessa mielessä niin kuin 100 vuoteen suurin kupla, mitä markkina oli syntynyt. Ja nyt jos me ollaan ylitetty jo monella mittarilla se, niin se on niin kuin erittäin huolestuttavaa tässä. Ja kertoo siitä, että ollaan ehdottomasti ennemminkin siellä kuplan rakentamisen loppuvaiheessa, eikä alkuvaiheessa. Ja yksi esimerkki myös siitä, että mitä tapahtuu yleensä silloin nousukauden loppuvaiheessa, on se, että nähdään paljon näitä uusia listautumisantoja. Näistä me puhuttiin muun muassa viime jaksossa. Ja nyt ollaan tosiaankin tälläkin mittarilla siellä vuoden 2000-luvuissa suurin piirtein ensimmäistä kertaa. Ja yksi varoitusmerkkihan on aina se, kun sisäpiiri lähtee myymään osakkeita, ja tässäkin indikaattorissa, missä suhteutetaan ostot ja myynnit, niin ollaan hypätty jollekin niin kuin, alueelle, missä aikaisemmin ei ole koskaan oltu. Eli tällä hetkellä sisäpiiri myy osakkeita käytännössä 8-kertaisen määrän kuin mitä ostaa, ja tämäkin data tulee tuolta vuodesta 1995 lähtien, eli koskaan aikaisemmin ei olla nähty tämmöistä pomppua siinä määrässä, miten sisäpiiri dumppaa tällä hetkellä osakkeita. Että ilmeisesti he kokee, että ne osakkeet firmat on yliarvostettuja, koska niitä kannattaa heidän mielestä niitä osakkeita tällä hetkellä myydä. Totta kai näissä sisäpiirin myynnissähän kannattaa ottaa huomioon se, että se minkä takia he myy, niin syytähän on lukemattomia. Siellä on just nämä korkeat arvostustasot, saattaa olla, että firmalla menee huonosti, saattaa olla, että toimitusjohtaja tarvii uuden veneen, niin hän haluaa rahoittaa sen sitten. Ja kaikkea tämän tyyppistä. Kun taas sitten ostopuolella, niin siellä on yleensä vain se ainut yksi syy, eli se, että firmalla menee hyvin ja he haluaa olla mukana tässä nousussa. Et mä en sinänsä näkisi näitä myyntejä välttämättä niin huonona asiana, mutta toisaalta, kun katsoo tätä keskiarvoa tässä, niin me ollaan ihan seuraavan levelillä jo tämän suhteen. Joo, ehdottomasti nimenomaan toi, että kuinka poikkeuksellisessa suhteessa noin myyntien määrä on suhteessa ostoihin, niin antaa kyllä mun mielestä selkeä varoitussignaali, vaikka niin kuin sanoit, niin yleensä siitä ei välttämättä voi tulkita niin paljon, mutta tässä tilanteessa tämä graafi mun mielestä kertoo aika paljon tuosta nykytilanteesta ja noista arvostuskertoimista kanssa. Ja jos mennään eteenpäin, niin yleensä aina silloin nousumarkkinan lopussa karhuille nauretaan, eli tässäkin näkyy kuinka toi keskimääräinen shorttien määrä
on vähentynyt tässä viimeisen 10 vuoden aikana oikeastaan tasaisesti, kunnes se on tuossa viimeisen vuoden aikana romahtanut. Ja nyt nähtiin, mitä tuossa niin kuin GM:n tapauksessa ja kaikkien muidenkin kovasti shortattujen osakkeiden tapauksessa niin kuin nähtiin, että oikein niin kuin ajettiin nämä karhut ahtaalle, eli nämä shorttajat näissä yrityksissä. Ja toisaalta tässäkin on hyvä muistaa se, että se shorttien sulkeminenhan aina nimenomaan nostaa tai aiheuttaa ostopainetta tuonne niin kuin indekseihin ja osakkeisiin. Ja sitten se on niin kuin ollut nostava tekijä, että se jos se shortti-intressi on korkealla, ja nyt kun sekin on jälleen tuolla IT-kuplan takaisilla tasoilla poikkeuksellisen alhaalla, niin täältäkään ei enää niin kuin sitten taas tuu sitä tukea niin kuin ostojen kautta sinne niin kuin indekseihin. Ja osittain tämänkin voi tulkita tämmöisenä varoitussignaalina. Ja varoitussignaalihan on myös se, kun kaikki yhtäkkiä alkaa sijoittamaan ja sä saat niitä sijoitusvinkkejä siltä taksikuskilta, josta muuten on näkynyt muuten Twitterissä aika montakin kuvaa, missä taksikuskeilla on tämä Robinhood-appi auki tai siellä on joku jenkibrokkeri, nämä on ollut ulkomaalaisia kuvia, siis jonkun jenkibrokkerin ohjelmisto selkeästi siellä läppärillä tai jollain muulla niin kuin taksikuskilla auki ja siellä tehdään sitten taksihommia ohessa päiväkauppaa, niin tämä on niin kuin kanssa huolestuttava merkki. Ja tosiaankin niin kuin, varmaan niin kuin välittäjien osalta ei löydy häviäjiä tässä niin kuin viimeisen vuoden ajalta, että on vaan voittajia ja suuria voittajia, ja varmaan niin kuin Robin Hood on ollut yksi näistä suurimmista voittajista, että niin kuin nähdään, että heillä on ollut tämä tummemasininen käyrä kuvaa tätä kuukausittaisten aktiivisten käyttäjien määrää, mikä on viime vuoden alussa ollut vielä tuossa noin 6 miljoonassa ja nyt on pompannut tuonne jonnekin 14 miljoonaa. Eli nämä on niin kuin aivan hurjia määriä, mitä uusia sijoittajia on tullut markkinoille nyt ja se nähdään niin kuin globaalisti. Käytännössä joka maassa on ollut tämä sama niin kuin todettavissa ja Nordicinkin osalta justiinsa ylitettiin 400 000 suomalaisen asiakkaan määrä ja tämäkin kasvu on ollut erittäin hurjaa. Eli tästä on alle vuosi, kun kerrottiin siitä, että 300 000 käyttäjää oli ylittänyt. Eli asiakaskasvu on ollut hurjaa kaikilla välittäjillä. Ja tämähän on siis aivan huikea juttu kansan kapitalismin kannalta, että saadaan uusia sijoittajia markkinoille, uusia ihmisiä, joita kiinnostaa, osakesijoittaminen kiinnostaa, mitä ne yritykset tekee. Mutta niin kuin tässä määrin, kun nähdään näin valtava ryntäys markkinalle yhtä aikaa ja kaikkia kiinnostaa sijoittaminen, niin tämäkin on tunnetusti niitä niin kuin tunnusmerkkejä, mitä yleensä niin kuin tämmöisessä kuplatilanteessa nähdään markkinalla ja sitten kannattaa olla tämänkin takia vähän varovainen. Ja nyt viime viikkojen aikana ollaan nähty myös tämmöistä, niin kuin, mitä mä oikeastaan kuvailisin markkinan oireiluksi, eli nähdään aivan äärettömän kovia prosenttinousuja ja laskuja tuolla osakemarkkinalla ja nähdään, kuinka oikeasti nämä osakkeiden hinnat irtoaa täysin niistä fundamenteista ja niin kuin tapahtuu niin kuin satojen prosenttien nousuja niin kuin hyvin lyhyen aikavälin sisällä. Ja hyvä esimerkki näiden meemiosakkeiden jälkeen oli esimerkiksi viime viikolla, mitä tapahtui tuolla kannabisosakkeille. Ja tässä on esimerkkinä Tilray, mikä on tuttu tuolta niin kuin vanhoilta videoilta. Mehän puhuttiin joskus tuolla marraskuun vaihteesta Tilrayista ja itsekin ostin sitä tuolla $6 tasolla ja erittäin tyytyväisenä myin sen tässä jossain $9 tasolla, kun vaan olisi pitänyt sitä vähän pidempään. No, eihän tätä olisi koskaan voinut tietää, mitä tulee tapahtumaan, mutta tosiaankin taas viime viikolla erittäin pitkän nousun jälkeen nähtiin tämmöinen niin kuin täysin parabolinen loppunousu vielä, missä Tilrayn osake nousi eikä 40% ja sen jälkeen 50% seuraavana päivänä, kunnes sitten romahti taas 50% seuraavana päivänä. Eli tämän tyyppiset liikkeet ei tietenkään ole normaaleja eikä niin kuin kestäviä, kun lähdetään tämmöiseen paraboliseen nousuun, että niin kuin siellä ei ole kunnon niin kuin fundamenttiuutisia edes taustalla, vaan se perustuu vaan siihen niin kuin sijoittajien tämmöiseen joukkoeuforiaan ja siihen spekulatiiviseen luonteeseen, mikä tuonne markkinalle on syntynyt, että juostaan vaan käytännössä sen takia noiden osakkeiden perässä, että ne on tuottanut paljon. Ja tässäkään ei ollut kyse vain yhdestä tietystä osakkeesta, vaan tässä oli käytännössä koko toi kannabissektori, ja tässä tämä graafi kuvaa sitä rahavirtaa, mikä noihin kannabis-ETF, joita on monia, niin
meni viime viikolla. Kun ne rahavirrat on ollut aivan pieniä vaikka 6 kuukautta sitten, niin yhtäkkiä tämän nousun jälkeen ja nousun perusteella ihmiset säntää suoraan näihin osakkeisiin ja oikeastaan ostaa niitä hinnalla millä hyvänsä. Ja yksittäisten osakkeiden sekä tuommoisten pienempien sektoreiden lisäksi nähdään tämmöisissä laajemmissakin koreissa sitä osakekurssien oikeastaan räjähtämistä ja sitten arvostuskertoimien venyttämistä. Jos on tosiaan tämä Goldman Sachsin keräämä kori yhtiöitä, jotka ei vielä tee tuottoa, jotka on teknologiayhtiöitä, tätä me ollaan katsottu aikaisemminkin, ja tosiaankin tämän korin arvo on viime maaliskuun pohjista noussut noin 5-6-kertaiseksi ja noin vuoden takaa noin 250%. Ja tosiaan näinhän voi käydä jollekin niin kuin yksittäiselle yhtiölle, kun se liiketoiminta tosiaankin lähtee ihan poikkeuksellisen kovaan kasvuun. Mutta sitten kun lähdetään puhumaan tämmöistä laajasta korista yhtiöitä, ja usein nämä yhtiöt saattaa olla vielä samalla toimialalla, niin silloin tämä ei ole enää kovin kestävää, kun tämä kurssikehitys on tällaista. Eli kaikille yhtiöille leivotaan niin kuin aivan poikkeuksellisen hyviä tulevaisuuden näkymiä. Niin tämä on aika huolestuttavaa kehitystä, ja tätä kehitystä näkyy tällä hetkellä niin monella semmoisella alasektorilla. Ja kaikista rajuinta tämä on tietysti noilla kovasti kasvavilla tai niillä sektoreilla, joihin odotetaan kovaa kasvua tulevaisuudessa. Mutta nyt viimeisten kuukausien aikana tätä on alkanut näkyä myös aika rajua arvostuskertoimen venyttämistä myös niillä sektoreilla, jotka on kärsinyt tuosta koronasta, jotka ei ole vielä päässyt edes jaloilleen. Et yksi hyvä esimerkki on vaikka Finnairi osake, jonka markkina-arvo on itse tällä hetkellä enemmän kuin mitä se oli koronan alussa. Ja ennen koronaa Finnair oli kuitenkin hyvä voittoa tekevä yhtiö, aika poikkeuksellisen hyvä tuossa lentoyhtiöiden välisessä vertailussa. Ja nyt Finnairista on tullut vahvasti omistaja-arvoa tuhova yritys, missä ei vielä oikein näköpiirissäkään, että milloin se toiminta kääntyisi kannattavaksi jälleen ja Finnairin arvo on huomattavasti enemmän kuin mitä se oli ennen koronaa. Ja se kiinnostus vaikka Finnairin osaketta kohtaa ehkä johtuen siitä, että sen osakkeen hinta on alhaisempi kuin mitä se on ollut aikaisemmin sen takia, että niitä osakkeita on laskettu hirveä määrä uusia liikenteeseen, jolla on nähty, että suomalaiset yksityissijoittajat on ryynännyt Finnairin kimppuun ja osakkeen omistajia on tullut 10 000 lisää ja osakkeen arvo on jostain syystä korkeampi. Ja tätä näkyy aika laajalla skaalalla, että moni tämmöinen yhtiö, joka on ollut koronakärsijä, niin niiden arvo on niin kuin poikkeuksellisen korkeita, ottaen huomioon se liiketoiminnan tuotollisuuden sekä tulevaisuuden näkymät. Ja kun uusia sijoittajia tulee koko ajan paljon mukaan ja osakkeet menee vaan ylöspäin, niin viime viikolla nähtiin itse asiassa historian suurimmat sisäinpäin menevät rahavirrat osakkeisiin koskaan, mitä ollaan mitattu. Eli tosiaankin kohta ollaan varmaan semmoisessa tilanteessa, että kaikki on mukana ja yleensä siitä ei seuraa kovin paljon hyvää, jos kaikki on jo mukana eikä niitä uusia ostajia enää löydy. Okei, ehkä siellä niin kuin vielä löytyy sitä rahaa sieltä sivusta jonkun verran, joka voi tukea sitä osakemarkkinan arvostuskertoimia, mutta tässäkin on ehkä niin kuin sama tilanne kuin sen vaikka GameStopin osakkeen kanssa, että koko ajan pitää löytyä melkein niin kuin kasvavassa määrin niitä uusia ostajia korkeammalla hinnalla, jotka tukee sitä niin kuin, oikeastaan liian korkeaksi kasvanutta hintaa, kunnes sitten jossain vaiheessa se vaakakuppi kääntyykin toisinpäin ja se hinta kääntyy laskuun, kun enää ei löydy lisääntyvässä määrin niitä uusia ostajia. Ja jos tämä on niin kuin yksityissijoittajien tilanne, niin samaa nähdään myös niin kuin ammattilaisten puolella, jos katsotaan sitä, että mitä rahaston hoitajat tällä hetkellä tekee. Eli osakkeiden ylipainottaja on tällä hetkellä eniten yli 10 vuoteen, eli finanssikriisin jälkeen. Eli yksityissijoittajista ammattilaisiin osakeriskiä otetaan koko ajan enenevässä määrin, ja niin kuin siihen käytetään ehkä sitten jopa sitä velkavipua, niin kuin nähtiin tuolla aikaisemmin slaideilla. Ja se johtaa sitten helposti tämän näköisiin käyriin, eli tässä nähdään tosiaankin Nasdaq-indeksi, pitkän aikavälin kehitys,
Ja se, mikä on tässä ehkä niin kuin kiinnostavinta, on se, että kun finanssikriisin pohjilla oltiin tuossa noin 1000 pisteessä, niin tänään ollaan tuolla noin 14 000 pisteessä. Eli Nasdaq-indeksi tässä noin 12 vuoden aikana on noin 14 kertaistunut. Eli jos verrataan vaikka sen SP500, joka oli kuusinkertaistunut sieltä finanssikriisin pohjalta samaan aikaan, kun tulokset oli kolminkertaistunut, niin täällä Nasdaqin puolella on nähty vielä rajumpi nousu. Eli tosiaan tämä noin lähes 14 kertaistuminen tuota finanssikriisin pohjalta. Ja niin kuin täälläkään ei ne tulokset ole kasvanut siihen tahtiin. Ja erityisesti tähän Nasdaqiin on nyt niin kuin leivottu paljon tulevaisuuden odotuksia, tai toisaalta voidaan sanoa, että ollaan syöty sieltä niistä tulevaisuuden tuotoista, ja niin kuin tämän Nasdaqin puolella luultavasti se kupla on kuitenkin suurempi kuin sitten tuolla laajemman indeksin SP500 sen puolella. Ja yleensä kun historiaa tutkii ja katsoo tällaisia parabolisia nousuja, jotka kestää oikeastaan vuosikymmenen ajan, ja mitä parabolisempi se nousu on yleensä, niin sitä rajumpi se lasku usein on. Ja tässä on nyt yksi ihan sattumanvarainen esimerkki, en tarkoita, että tämä on välttämättä lopputulos, mitä tulee näkymään, mutta tässä on esimerkki siitä, että mitä vaikka Japanissa tapahtui silloin 90-luvun vaihteessa, ja miten nytten ensimmäistä kertaa 30 vuoteen, niin käytännössä tehdään koko ajan uusia 30 vuoden huippuja, mutta ei ole kuitenkaan vielä päästy tuonne, missä oltiin ihan 90-luvun ensimmäisenä kuukausina tuonne 39 000 pisteeseen, kun nyt ylitettiin 30 000 pistettä tässä indeksissä. Eli nämä laskut voi olla joskus erittäin suuria, ne voi olla rumia. Ja esimerkiksi Nasdaq silloin, kun IT-kupla puhkesi, niin parin vuoden aikana laski yli 80% kanssa. Ja Nasdaqillakin meni niin kuin todella pitkään, noin 15 vuotta, ennen kuin ylitettiin ne vuonna 2000 tehdyt huiput. Ja kuten sanoin, niin nämä on vaan ihan esimerkkejä siitä, että mitä aikaisemmissa kuplissa on tapahtunut. Jokainen kupla on erilainen, se muodostuu eri tavalla, se kestää eri mittaisen ajan, sen purkautuminen kestää eri mittaisen ajan, ja myös sitten se aika, mikä kestää uusiin huippuihin, niin on erilainen. Mutta jos otetaan vielä toinen vertaus, eli verrataan tätä nykyhetkeä, vuodesta 2009 lähtien tuonne Nasdaqiin vuodesta 1988, niin nähdään, että käytännössä silloin voisi olla vielä jonkun verran matkaa, mikäli se prosentuaalinen nousu olisi yhtä paljon. Mutta niin kuin tiedetään, niin toi Nasdaqin kupla silloin 2000-luvun vaihteessa on niin kuin rajuin kupla, mitä osakemarkkinoilla on nähty yli 100 vuoteen, niin kysymys on, että toistuuko kupla niin rajuna kuin se silloin nähtiin, vai onko se hieman miedompi, vai tehdäänkö nytten uusi ennätys siinä, että kuinka suureksi kupla voi paisua. Että näitä ei koskaan voi tietää, ja sen takia tämä tänne ajoittaminen on poikkeuksellisen niin kuin haastavaa, mutta niin kuin voin kuitenkin niin kuin tässä vaiheessa aika hyvällä omalla tunnolla sanoa, että uskon, että tullaan niin kuin ottamaan pidemmän aikaa ilmoja pois näin vauhdikkaasta ja pitkäjaksosta noususta, jossa niin kuin ollaan karattu jossain määrin fundamenteista. Ja vielä viimeisenä esimerkkinä voisin näyttää näin viime viikolla Twitterissä ihan hauskan postauksen joltain siitä, että mitä todellisuudessa on käynyt IT-kuplan puhkeamisen jälkeen, minkälaisia yhtiöitä tällä henkilöllä on ollut salkussa, mitkä ne on ollut ne hankintahinnat ja mitkä ne on ne kurssit tässä kuvassa vuonna 2004. Eli monia tämmöisiä yhtiöitä, jotka on ollut jollain tavalla niitä kuplautuneita yhtiöitä, vaikka Comptel, joka on ostettu noin 18 eurolla, sen kurssi on ollut 1,90 muutaman vuoden päästä, F-Secure ostettu 8,50, kurssi on ollut 1,30, mutta sitten taas toisaalta semmoiset yhtiöt, jotka ei ole ollut kuplassa ja joiden liiketoiminta on jatkanut kuitenkin kasvua, vaikka Metso ostettu 7,60, kurssi 2004 9,83. Et toki en tiedä niin kuin näitä osto- tai hankintahetkiä, että milloin ne on ostettu, mutta tässä niin kuin tämäkin esimerkki antaa niin kuin hyvää perspektiiviä siihen, että kaiken ei tarvitse romahtaa, vaan yleensä ne kurssilaskut painottuu niihin yhtiöihin,
joihin on ladattu ehkä liikaa odotuksia ja jotka ei pysty täyttämään niitä odotuksia sitten kuitenkaan. Eli mun salkku vai? No sun salkusta löytyy poikkeuksellisen paljon semmoisia yhtiöitä, joihin on ladattu erittäin paljon odotuksia ja sen takia olisin kovin varovainen niiden sun yhtiöiden kanssa, mitä siellä salkussa on tosiaankin. Et sieltä varmasti löytyy niitäkin yhtiöitä, jotka tulee menestymään, mutta toisaalta jos tässä niin kuin puhalletaan pidemmän aikaa niin kuin ilmoja pois tämmöisestä kuplasta ja nähdään jopa suurempiakin indeksitason laskuja, ei pelkästään sitä, että meitä sivuttaa, vaan että otetaan 10% korjausliikkeitä, niin yleensä ne yhtiöt, tässä tapauksessa usein teknologiayhtiöt, jotka nyt on noussut paljon, niin vaikka ne tulisi olemaan niitä oman sektorinsa voittajia, niin ne saattaa hyvin tehdä niin kuin poikkeuksellisenkin suuria korjausliikkeitä siinä niin kuin matkalla, vaikka sitten myöhemmin tulevaisuudessa niistä muodostuisi vaikka sen oman sektorinsa markkinajohtajia. No nyt sä oot tässä tunnin verran pelotellut katsojia, niin täytyy myös muistuttaa, että kurssilaskuhan ei aina ole pahasta. Että jos miettii sitä, että olit sä sitten treidaaja tai pitkäjänteinen säästäjä, sijoittaja, jolla on pitkä sijoitushorisontti, niin laskuhan on siinä mielessä ihan tuo mahdollisuuksiakin. Ehdottomasti, eli jos sulle annetaan tilaisuus ostaa samaa hyvää yhtiötä, joka tulee olemaan hyvä sijoitus pitkässä juoksussa puoleen hintaan, eli saa tuplamäärän osakkeita. Ja kun muistetaan vielä kuitenkin se, että se osake on osuus siitä sen yhtiön tuloksesta, niin saa tuplamäärän siitä sen yhtiön tuloksesta, niin kurssilasku luo ostopaikkoja. Ja se niin kuin, jos puhutaan vaikka meidän ikäisistä kolmekymppisistä tai nuoremmista parikymppisistä sijoittajista, niin se, että osakkeet vaan nousis koko ajan, niin he saa sijoittamilleen varoilleen, jota vaikka kuukausi säästää, niin koko ajan pienemmän ja pienempiä osuuksia niistä yrityksistä. Et se on niin kuin, luo niin kuin hyviä paikkoja pitkäjänteiselle sijoittajalle, jolla on pitkä sijoitushorisontti, ja tietysti sitten taas semmoisille aktiivisille sijoittajille, jotka pyrkii toimimaan hyvinkin lyhyellä aikavälillä, niin kuin me yleensä täällä TradeScapeissa. Ja ehkä sen takia tämä on niin kuin hyvä nostaa tämä niin kuin keskusteluun nytten tämä potentiaalinen tuleva kurssilasku kanssa, että jokainen pystyy miettimään sitä omaa sijoitussuunnitelmaansa, että se niin kuin pystyy kestämään tämmöistä kurssilaskua, pystyy ehkä oman niin kuin sijoitussuunnitelmansa mukaisesti tekemään hieman aktiivisempia toimenpiteitä salkussa, jos haluaa hetkellisesti vähentää osakemarkkinariskiä, ehkä ottaa jopa niin kuin kurssilaskusta jotain hyötyviä instrumentteja salkkuun. Ja kuitenkin pitkässä juoksussa ja pidemmässäkin laskumarkkinassa niin nähdään monia korjausliikkeitä. Korjausliikkeet laskumarkkinassa on ylöspäin. Eli nähdään, niin kuin, voidaan nähdä viikkojen, kuukausien jaksoja, kun mennään ylöspäin. Eli useasti siellä on paljon myös niin kuin hyviä ostopaikkoja, vaikka ne olisivat sitten ehkä lyhyempiä treidejä semmoisessa pidemmässä laskumarkkinassa. Mut itse odotan hyvinkin niin kuin suorastaan vesikielellä semmoista tilannetta, että jos päästäisiin pidemmän aikavälin laskumarkkinaan, koska yleensä niissä volatiliteetti on aina suhteellisen korkeata, ja se volatiliteetti on oikeastaan se, että mistä mä itse elän niin kuin treidaamisessa, ja niin kuin uskon, että laskumarkkina kohtelee treidaajia erittäinkin hyvin, että nimenomaan pystyy hyödyntämään molempiin suuntiin meneviä kurssiliikkeitä ja niin kuin hakemaan tuottoa niistä. Mäkin olen itse asiassa salaa toivonut koko ajan sitä, että saataisiin joku sinne pidempi laskumarkkina, koska tuo koronadippi, se oli sen verran lyhyt, että varsinkin silloin, kun sulla oli kuukauden sääntö, niin sä et oikein päässyt näyttää tavallaan, että mitä semmoisessa tilanteessa toimitaan, kun markkinat tulee alas. Mun nyt jos tulisi tämmöinen, sanotaan vaikka vuosien mittainen laskumarkkina, ja laskuvesi tulisi ja huuhtoisi kaiken pois, siinä vaiheessa nähtäisiin oikeasti, että kenellä on ne uikkarit jalassa ja ketkä on siellä persepaljana siellä hiekassa seisomassa. Ja myös pystyttäisiin näyttää katsojille se, että miten oikeasti treidaaja tai laskevista kursseista hyötyvä sijoittaja pystyy oikein pelaamaan tuolla markkinoilla. No me toivotaan, että sen aika koittaa, mutta tosiaan kuten aikaisemminkin sanottu, niin tämä ei ole nyt niin kuin markkinan ajoitusviesti multa, että nyt kannattaa myydä kaikki, kannattaa kääntyä odottamasta laskua. Ei, vaan niin kuin näen, että nyt ollaan pikkuhiljaa siellä niin kuin harjanteella, josta mahdollisesti kohta käännytään alaspäin. Mutta tässä on vielä muutamia tekijöitä, jotka voi hetken aikaa näitä bileitä pitää käynnissä.
Ja otetaan nyt niin kuin siihen positiivisempaan suuntaan vielä niin kuin yksi juttu, missä Jenkkien valtiovarainministeriö on järjestänyt meille näiden bileiden jatkot, nimittäin toi uusi ja mun näkemyksen mukaan ehkä viimeisin tukipaketti, joka on kohta tulossa tuolta niin kuin kongressista ja muualta läpi, eli 1,9 biljoonaa taas uutta rahaa systeemiin ja stimulus-tsekkejä amerikkalaisiin kotitalouksiin, jotta on taas varaa ostaa lisää spekulointiosakkeita tuolta markkinoilta, niin on luultavasti tulossa ja menossa läpi tässä ihan seuraavien kuukausien aikana. Se tukipaketin koko on vielä pieni kysymysmerkki, mutta se niin kuin lähtötilanne ja se, mitä demokraatit ehdottaa ainakin, olisi noin 1,9 biljoonaa. Ja siitä vielä käydään jonkun verran kamppailua varmasti tuolla. Se voi hieman pienentyä siitä, mutta kuitenkin massiivinen tukipaketti on jälleen tulossa. Ja miten se rahoitetaan, on käytännössä se, että rahat on oikeastaan kerätty siihen jo markkinoilta. Eli niin kuin tiedetään, niin Jenkit laski erittäin aggressiivisesti uusia velkakirjoja markkinoille tuossa oikeastaan koko viime vuoden ajan, etenkin silloin keväällä, ja siten keräs tuonne valtiovarainministeriön tämmöiselle kassavaratilille sitä käteistä, jota voidaan sitten elvytystoimiin käyttää. Ja tässä oikeastaan nähdään toi kassavarojen kasvu tuossa viime vuoden aikana. Ja vaikka sitä paljon käytettiinkin erilaisiin elvytysohjelmiin, niitähän on tehty jo vaikka kuinka monta, niin sitä on huomattavasti jäljellä. Ja se on justiinsa suurin piirtein sen kokoinen toi kassavaranto, mitä tähän uuteen ohjelmaan tullaan käyttämään. Et siten uutta rahaa markkinoilta ei tarvii enää kerätä. Ja nyt Nordean ennusteiden mukaan tosiaankin seuraavien kuukausien aikana ja tämän ensimmäisen vuosipuoliskon aikana tämä kassavarantotili niin tulee tippumaan tuonne normaalitasoille, missä se yleensä pyörii. Ja siten tämä niin kuin ylimääräisen likviditeetin vyöry tulee vyörymään tuonne markkinoille sillä tapaa, että kun sitä uutta rahaa enää tarvii ikään kuin nostaa markkinoilta velkakirjoja myymällä, vaan se on jo tuolla tileillä. Ja nyt se helikopterin lailla heitetään tuonne ympäri finanssijärjestelmää, lähetetään shekkeinä Jenkkien kotitalouksiin, niin se luo oikeastaan ennennäkemättömän likviditeettivyöryn tuonne markkinoille, että se mitä me nähtiin viime keväänä, jos puhutaan niin kuin tämmöisestä dollarimääräisestä ylimääräisestä likviditeetistä, niin niitä seuraavien kuukausien aikana tullaan vielä järjestämään niin kuin uudet bileet. Ja Nordean laskelmien mukaan se, miten tämmöinen niin kuin ylimääräisen likviditeetin määrä, joka tulee olemaan noin 1,6-1,8 biljoonaa, vaikuttaa tuonne markkinoihin, on yleensä keskimäärin per biljoona tuonne SP500 3%. Eli tästä voi karkeasti laskea, että niin kuin pelkästään tämmöisen ylimääräisen likviditeetin tuominen tuonne järjestelmään niin nostaisi SP500 5% keskimäärin. Ja tämä laskelma tietysti koskee semmoista tilannetta, mikä ei ota huomioon mitään muuta tekijöitä, mitkä vaikuttaa tuohon markkinan hinnoitteluun. Mutta niin kuin tästä nähdään, niin yleensä sillä on niin kuin aika massiivinen niin kuin elvyttävä, piristävä voima tuolla markkinoilla, kun tämmöinen määrä uutta likviditeettiä sinne työnnetään. Ja niin kuin uskon, että tässä voi olla yksi tekijä, joka tosiaankin vielä pitää hetken aikaa näitä bileitä käynnissä, kunnes nämä shekit on käytetty ja niin kuin tämä mahdollisesti viimeinen massiivinen elvytysohjelma saadaan pois alta ja markkinatoimijat alkaa miettimään, että hetkinen, että oliko nämä bileet tässä, että enää ei tulekaan uusia ohjelmia, kun periaatteessa nyt se vakio on ollut se, että koko ajan tulee uutta ohjelmaa ja markkinat niin kuin vesikielellä odottaa sitä likviditeettiä, mitä niistä ohjelmista on tulossa, mutta tässä voi olla myös yksi sellainen katalyytti, että kun uutta likviditeettiä ja ohjelmia ei ole enää tiedossa, ja jos keskuspankkikaan ei enää keksi uusia työkaluja tuon markkinan elvyttämiseksi, niin ikään kuin näillä arvostuskertoimilla ja näin korkeilla arvostustasoilla tämä voi olla semmoinen tekijä, joka itsessään
kääntää niin kuin riskinottohalukkuuden monella markkinatoimijalla sitten niin kuin negatiiviseksi, kun ei olekaan tulossa sitä niin kuin uutta lisää elvytystä. Ja koska tänään ollaan keskitytty vähän pidempään horisonttiin, niin katsotaan näitä graafejakin vähän pidemmältä kuin ihan tuosta viime viikolta. Joo, tosiaankin yleensä kun mietitään tämmöisiä pidemmän aikavälin kehityskulkuja, niin kannattaa tosiaankin itsekin tutustua tuonne historiaan ja käydä katselemassa näitä graafeja myös siitä, että miten markkinat on aikaisemmin liikkunut. Ja nyt me löydettiin aika monta samankaltaisuutta tästä nykyhetkestä tuonne vuoteen 2000, niin palataan tuonne 90-luvulle Nasdaqiin ja katsotaan, että mitä siellä oikeastaan tapahtuu. Ja jos oikeastaan lähdetään vielä 80-luvun puolelta, jotta niin kun lähdetään uuteen nousumarkkinaan täältä. Niin kuin tiedetään, niin vuonna 1987 oli toi musta maanantai, ja tosiaankin indeksit laski silloin noin 40%, josta lähdettiin aika nopeasti silloinkin uuteen nousumarkkinaan. Toki tässä niin kun kesti paljon pidempään kuin mitä esimerkiksi viime vuonna kesti, että saavutettiin uudet huiput melkein 2 vuotta, ja sen jälkeen nähtiin taas uusi laskumarkkina, täältä vuoden 90 puolivälistä tuonne vuoden 90 loppuun, ja sen jälkeen oikeastaan käännyttiin tämmöiseen pidemmän aikavälin nousumarkkinaan, eli lähdettiin tuolta noin 170 pisteen tasolta Nasdaqista, ja noustiin oikeastaan noin 10 vuoden ajan lähes katkeamatta, vaikkakin nähtiin aika montakin kertaa tuommoisia yli 10% korjauksia tuolla markkinalla. Ja sitten etenkin tuossa vuoden 1998 kohdalla nähtiin tuommoinen parinkin 10% pudotus tuolla markkinalla, kunnes tämä markkina lähti siihen viimeiseen nousukiitoon, joka niin kuin tästä graafilta näkyy, on aika parabolisen näköinen, kun kiihdyttää tätä vuotta 1999. Ja sielläkin näkyy useita tuommoisia 10% korjauksia, kun tosiaan katsotaan tätä kuukausigraafia. Ja nousu jatkuu ihan äärimmäisen kovana, kunnes sitten maaliskuussa 2000 saavutetaan huippu tuolla noin 4800 pisteessä. Eli tosiaan sieltä vuodesta 90 ja sieltä pohjista lähtien, kun lasketaan, niin toi Nasdaq-indeksi lähes 25-kertaistuu. Ja se oli tosiaankin niin kuin aika raju se kupla nimenomaan siellä Nasdaqin puolella silloin. Ja nimenomaan se kurssinousu painotu sinne, että jos katsotaan niin kuin SP500-indeksiä silloin, niin se ei ollut juurikaan kuplassa. Että niin kuin nykytilanteessa arvioituna SP500kin on niin kuin enemmän kuplamoodissa kuin niin kuin silloin vuonna 2000. Eli se oli tosiaankin keskitty nimenomaan sinne niin kuin teknoyhtiöihin, kun nyt se keskittyy vähän niin kuin laajempaankin populaatioon noita osakkeita. Mutta mitä sen jälkeen tapahtuu, kun Nasdaq saavuttaa tuon huipun, niin oikeastaan 2,5 kuukauden aikana tästä indeksistä lähtee, tai indeksin arvosta lähtee 40% pois. Eli noinkin väkivaltainen voi olla toi korjaus silloin, kun ollaan tämmöisessä näin parabolisessa nousussa, ja silloin kun se nousu päättyy, niin se voi päättyä todellakin äkkinäisesti. Ja yleensä mitä parabolisempi se liike, sen vahvempi ja nopeampi se korjausliike kanssa on. Et nyt jos ei mentäisi enää indekseissä ylöspäin, niin näin vahvaa ja aggressiiviseen korjaukseen ei välttämättä olisi niin kuin tarvetta tuolla indeksien tasolla näin nopeeseen, vaan se korjaus voisi olla paljon maltillisempi, jos se lähtisi jo näiltä tasolta. Mutta se jää tietysti nähtäväksi, että mitä niin kuin nykyhetkessä tapahtuu. Ja tosiaankin, kun nähdään tämmöinen oikea ja pitkä laskumarkkina, joka kestää useamman vuoden ajan, niin tämä voi olla niin kuin sijoittajalle tosi hermoja repivä, pitkä, rankka kokemus, kun ne osakkeiden hinnat laskee viikosta ja kuukaudesta toiseen. Ja kuten tuossa aikaisemminkin sanoin, niin tuolta huipulta laskettuna, niin Nasdaq-indeksinä laski yli 80%. Sitten kun miettii niitä yksittäisiä osakkeita, niin siellä moni laski varmasti yli 90% niistä osakkeista. Sitten sama ajanjakso tuolla SP500 puolella, niin kuin nähdään, niin tämä graafi ei ole yhtään niin parabolinen kuin mikä nähtiin tuolla Nasdaqin puolella. Eli tosiaan 90-luvun karhumarkkinan pohjista SP500 puolella noustiin
noin 5-kertaiseksi tuolla indeksissä. Ja nyt jos muistetaan, että paljon nyt ollaan noustu tuon suurin piirtein saman pituisen aikaperiodin aikana sitten finanssikriisin pohjista, niin sehän oli 6-kertaiseksi. Eli niin kuin nämä mittasuhteet on niin kuin monella tapaa hyvin samantapaiset kuin tuolla niin kuin IT-kuplan huipulla. Ja nimenomaan kun puhutaan arvostuskertoimista. Ja sen takia, että SP500, tämä nousu ei ollut niin parabolinen, arvostuskertoimet ei tullut niin venytetyksi kuin esimerkiksi Nasdaqilla, niin tämä palautuminenkaan ei ollut ihan niin vahvaa, kun se Nasdaq laski sen yli 80%, niin SP500 laski noin 50%. Eli vaikka se oli ihan äärettömän iso tietysti tuo korjausliike, niin se ei ollut läheskään niin vahva kuitenkaan sitten kuin Nasdaqilla. Että tosiaan silloin 2000-luvun alussa nähtiin myös talouden taantumaa ja muuta, jotka varmaan myös pahensivat kurssilaskua. Että jos miettii tätä nykytilannetta, missä ollaan, niin en ennusta suoraan, että olisi mitenkään todennäköistä, että laskettaisiin 50% indeksitasolla. Sekään ei ole poissuljettu vaihtoehto. Mutta niin kuin jonkun suuruisia useamman 10% korjausliikkeitä uskon, että tullaan näkemään sieltä huipuilta, milloin ne ikinä tehdäänkään. Ja indeksikehitys tulee olemaan niin kuin heikkoa, niin kuin sanoin, seuraavan 5-10 vuoden periodin kyllä. Jotta venytettäisiin tätä jaksoa vielä vähän pidemmäksi, niin käydään vielä tässä salkkukatsauksen puolella. Ja Jukka, mitä sinne sun serville salkkuun kuuluu? Joo, tosiaankin mun näkemys ja uskomus, että seuraavien viikkojen kuukausien aikana voidaan hyvinkin nähdä vielä nousevia kursseja. Ja sen perusteella ostin viime viikolla useampaa jenkkiyhtiöitä tänne salkkuun ja sitten nostin niin kuin oman sijoitusasteen about 50%. Et sehän on ollut tänä vuonna todella matala, että mulla on ollut varmaan 80% keskimäärin käteistä ja ihan muutamia positioita vaan tuossa alkussa. Mutta koska markkinat ainakin toistaiseksi menee ylöspäin, eikä ole rikkonut niitä meidän niin kuin, tasoja alapuolella, mistä ollaan aikaisemmissa jaksoissa puhuttu, niin jatka longina tämä markkina niin kauan, kunnes niin kuin, tekninen analyysi kertoo jotain muuta. Ja kuitenkin niin kuin siellä takaraivossa koko ajan pyörii se ajatus siitä, että jossain vaiheessa varmaan tämä markkina kääntyy alaspäin. Ja anteeksi keskeytys, hyvät naiset ja herrat, nyt tässä on päässyt käymään semmoinen pikku lapsus. Eli meillä on tämä mikrofoni ja nauhuri, mikä meillä on niin kuin tässä tätä äänipuolta hoitamassa, niin siitä loppui tila. Jukka puhui niin helvetin paljon tänään, niin tehdään niin, että lopetetaan tämä jakso tähän. Mutta ei anneta se haiteta. Sä muistat pistää peukaloa, pistät kanavan tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja me nähdään ensi kerralla ihan normaalin tapaan. Ja Jukka totta kai toivottaa hyvät treidit sinne teille kaikille. Morjens!